Mä luen täältä Raamatusta Luukkaan mukaan, Luukas 2 ja siitä Jeesuksen syntymän. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian käskyn haltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ja meni verollepanoa varten Juudean Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille: älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille, te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen: Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen: nyt Betlehemiin, siellä me näemme sen, mitä on tapahtunut, sen, minkä Herra meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään. Mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkiskeli sitä. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin, kuin heille oli sanottu. Amen. Ihmettelen yhä uudelleen sitä huikeaa teesiä, joka sisältyy Raamatun joulukertomukseen. Uskon siihen, mutta ihmettelen sitä alati. Jouluteksteissä sanotaan, että Jumala tuli kerran ihmiseksi. Johannes 1.14 sanotaankin: sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta, kun ainokaisella pojalla on isältä. Ootko sinä pysähtynyt koskaan miettimään tämän sanoman syvyyttä ja sen merkitystä? Jumala tuli lihaksi ja otti ihmisen osan Jeesuksesta. Iankaikkinen, salattu, ääretön ja kaikkivaltias Jumala tuli tänne rajallisuuden maailmaan. Synnitön tuli synniksi meidän tähtemme, niin sinun kuin minunkin. Jumalan poika syntyi ihmiseksi neitsyt Mariasta. Kuinka me ymmärtäisimme tätä? Emme ymmärrä, mutta saamme uskoa sen. Palvomme ja kunnioitamme ihmiseksi tullutta Jumalaa. Ihmettelen myös sitä, että tuo jumalallinen kirkkaus ilmestyi juuri Betlehemissä ja juuri Marialle, Joosefille ja paimenille, juuri härkien syöttökaukalossa. Kuinka vaatimatonta kaikki olikaan. Taivaan kuningas syntyy syrjässä tämän maailman loistosta, vaatimuksista ja odotuksista. Martti Luther on sanonut, että älkää luulko Marian olleen kiveä, varmasti hänellä olivat kyyneleet silmissä silloin kun hän synnytti. Ei ollut kätilöä, ei auttajaa, ei valoa,
ei lämmintä vettä. Mutta juuri vaatimattomuus ja inhimillisyys puhuttelee meitä. Se kertoo, että Jumala tahtoi tulla alas. Se kertoo, että Jumala ei valtasuuruudellaan muserra meitä. Kristus omaksui ihmisyytemme kuitenkin ilman syntiä. Se kertoo, että Jumala yhä toimii alhaalla heikkojen, epäonnistuvien, hauraiden ja pelokkaiden keskellä ja tuo meille lohdutuksen. Ihmettelen sitä, että Joosefin epäilyt poistettiin samalla tavalla kuin meidänkin epäilyksemme, taivaallisen sanan välityksellä. Kun Joosef aikoi hyljätä Marian, hänelle ilmestyi Herran enkeli, joka sanoi, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa, vaimoasi, sillä mikä hänessä on siinnyt, on pyhästä hengestä, ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Taivaassa annettu sana rohkaisi Joosefia hänen vaikeassa tilanteessaan. Hän taipui uskomaan, että Jumala oli liikkeellä toteuttamassa omia suunnitelmiaan. Samalla tavalla me tarvitsemme taipumista taivaallisen sanan, Jumalan sanan varaan. Ja miksi emme taipuisi, kun sen sanan sisältönä on suuri ilo, vapahtajan syntyminen koko maailmalle, siis myös sinulle ja minulle. Millaiset lienevät olleet paimenten ajatukset, kun he olivat yöllä paimentamassa laumaansa, kuten lukemattomat kerrat ennenkin. Tämä yö oli poikkeuksellinen kaikista aikaisemmista öistä. Luukas 2:9 sanoo, niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyivät suuresti. Se mitä oli tapahtumassa oli ihme. Se oli suuri ilo, joka oli tulossa kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ihmeellä oli tarkka nimi ja tarkka osoite. Ovatpa meidän mietteemme ja elämäntilanteemme näinä joulupäivinä millaisia tahansa, ei meidänkään tarvitse pelätä. Saamme kohdata vapahtajan syntymään ihmeen, kuten Maria itse ja kuten paimenet kedolla, eikä ehkä hämmästellen, mutta kuitenkin todeksi eläen. Rukoilen, että me voisimme tänä jouluna päästä irti kaikesta, mikä on toisarvoista ja turhaa touhua, että Herran kirkkaus loistaisi meidänkin ympärillämme ja rauha laskeutuisi taivaasta meidän jokaisen sydämiin. Että me ymmärtäisimme, kuka ja millainen hän, joka syntyi todella on. Hän on oleva suuri ja hänet pitää kutsuttamaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen, ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti, ja hänen valtakunnallaan ei pidä loppua olemaan. Näin sanoo Luukas 1 ja 32-33. Ajattele, jos Jeesus ei olisi tullut. On merkittävä ero siinä, minkälainen maailma on Kristuksen kanssa ja minkälainen maailma on ilman häntä. Kristuksen kanssa elävällä ihmisellä on toivo. Elämä ilman Kristusta tietää toivottomuutta. Ilman Jeesusta ei ole toivoa ihmiskunnalle tai millekään inhimilliselle. Ilman Jeesusta me menehdymme. Mutta hän antoi henkensä meidän puolestamme, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, niin kuin Johannes sanoo. Hän on pelastaja, joka voi pelastaa meitä
epäinhimillisyydestämme ja auttaa meitä kääntymään Jumalan puoleen. Hän voi auttaa meidät uuteen alkuun ja antaa meille mahdollisuuden kasvaa. Ei ihme, että enkelit lauloivat ylistyslauluja. Ei ihme, että paimenet halusivat nopeasti nähdä häntä. Ei ihme, että he ylistivät Jumalaa kotimatkallaan. Ei ihme, että joulu on niin suuri juhla. Rukoillaan. Herra Jeesus, lämmitä meitä rakkaudellasi, jotta me voisimme lämmittää muita. Sytytä meissä toivo, joka kestää loppuun asti. Kun koettelemukset tulevat, vahvista meitä. Kunnia ja ylistys olkoon sinunne, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. No niin, joulua vielä vietetään, vaikka meillä alkaa joulu olemaan jo näin uuden vuoden aaton jälkeen sitten jo siellä paremmalla puolella. Tosin vielä monessa paikassa ja monessa maassa vietetään loppiaiseen asti joulua, mutta puhutaan nyt tässä vielä joulukertomuksesta ja sen merkityksestä. Joulukertomus ei ole tarina leluista ja kuusista ja koristeista. Se kertoo siitä, miten Pyhä Jumala tuli lihaksi epäpyhään maailmaan. Rakastaessaan maailmaa Jumala oli täysin tietoinen maailman tilasta. Hän tiesi, että elämä täällä on likaista. Jos Jumala olisi tullut arvonsa mukaisesti kuninkaallisessa asussa jalosukuisten saattamana, hän olisi jäänyt meille ihan jokaiselle etäiseksi. Hyvä uutinen kuitenkin on, että Jumala ei pelkää sotkua. Hän marssii suoraan keskelle elämääsi, huolimatta siitä, kuinka sekaisin se on. Tosin ajattelemme, että ennen kuin Jumala voi hyväksyä minun on vähän siivottava elämääni. Sitten voin tulla Jumalan luokse. Ei se toimi sillä lailla. Totuus on, että et koskaan selviä sotkuistasi omin avuin. Raamattu sanoo, että emme koskaan kykene omin avuin pelastumaan. Siinä on joulukertomus. Jumala tulee meidän sekasotkumme keskelle pienen lapsen muodossa tekemään puolestamme sen, mihin emme itse mitenkään kykenisi ja pystyisi. Jeesus ei välitä siitä, kuinka sekaisin sinun elämäsi on. Hän aloitti omankin elämänsä sotkun keskellä, riepuihin kiedottuna ja syöttöastiaan asetettuna. Hän myös päätti elämänsä sotkun keskellä, riepuihin kiedottuna ja ristille naulittuna. Ja elämänsä ensimmäisen ja viimeisen päivän välisenä aikana hän rakasti kaikkia kohtaamiaan sotkuisia ihmisiä. Ristillä hän otti kantaakseen koko maailman likaiset synnit. Sotku ei todellakaan säikytä häntä. Joulun sotkuisuutta kuvataan kertomuksessa nimeltä Hankaluuksia majatalossa. En tiedä, onko teistä kukaan siitä lukenut, mutta kerronpa teille nyt, miten eräässä pikkukaupungissa esitettiin vuosittain tämä joulunäytelmä. Väinön esiintyminen eräänä jouluna oli legendaarinen. Väinö oli sinä vuonna 9-vuotias toisluokkalainen, vaikka hänen olisi kuulunut olla jo 4. luokalla. Kaikki ties, että hänellä oli vaikeuksia pysyä toisten tahdissa. Hän oli isokokoinen ja kömpelö, hidas sekä liikkeeltään että mieleltäänkin. Luokkatoverit, jotka oli kaikki pienempiä kuin Väinö, pitivät kuitenkin hänestä kovasti, koska Väinö oli aina avulias ja hymyilevä poika. Paradoksaalista kyllä, hän suojeli aina aivan kuin luonnostaan alakynteen jääviä.
Joskus kun isommat pojat ajoi nuorempia pois joukostaan, juuri Väinö sanoi, eivätkö he vois jäädä, ei heistä mitään haittaa ole. Joulunäytelmässä Väinö halusi olla paimen, mutta näytelmän ohjaaja antoi hänelle tärkeämmän osan. Ohjaaja nimittäin järkeili, että majatalon isännällä ei ollut kovin paljon vuorosanoja. Ja Väinön koko tekisi uskottavan vaikutuksen, kun hän majatalon isäntänä kieltäytyisi majoittamasta Joosefia. Suuri yleisöjoukko kerääntyi jälleen kerran pääkadun varrella sijaitsevaan auditoriaan seuraamaan kaupungin vuosittaista loistelijasta pukunäytelmää kylpytakkeineen ja partoineen, kruunuineen, sädekehineen ja kuoroineen. Kukaan ei ollut enemmän innoissaan tästä taianomaisesta tunnelmasta kuin Väinö. Lopulta koitti hetki, jolloin Joosef ilmestyi näyttämölle, ohjaten hellästi Mariaa majatalon ovelle. Joosef koputti kuuluvasti taustakulisseihin pystytettyyn puiseen oveen. Majatalon isäntä oli valmiina. Mitä haluatte, Väinö kysyi, heilattaen oven auki tylyllä eleellä. Me etsimme majapaikkaa. Etsikää muualta, Väinö katsoi suoraan eteensä ja puhui päättäväisesti. Majatalo on täynnä. Herra, me olemme kysyneet kaikkialta turhaan. Olkaa ystävällinen, olemme tulleet pitkän matkan ja olemme hyvin väsyneitä. Yhtäkkiä majatalon isännän ankara ilme lientyi ja hän katsoi Mariaan. Syntyi pitkä tauko. Tarpeeksi pitkä, jotta yleisö ehti kiusaantua. Ei häipykää, kuiskaaja piilostaen. Ei, Väinö toisti automaattisesti, häipykää. Joosef kietoi surullisena käsivartensa Marian ympärille ja johdatti tämän pois. Mutta majatalon isäntä ei palannut takaisin majataloon. Väinö seisoi oviaukossa seuraten katsellaan loittonevaa pariskuntaa. Hänen suunsa oli auki, hänen kulmakarvansa olivat huolesta kurtussa ja hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä. Näin tästä joulunäytelmästä tuli erilainen kuin mikään toinen joulunäytelmä. Älä mene pois, Joosef, Väinö huudahti, tuo Maria takaisin. Väinön kasvoille syttyi leveä hymy. Te voitte saada minun huoneeni. Yleisö haukkoi henkeään. Jotkut kaupunkilaiset valittivat, että joulunäytelmä oli mennyt pilalle ja tottahan se oli, että Väinö oli sotkenut perinteisen juonenkulun perin pohjiin. Oli kuitenkin myös niitä, jotka pitivät tuota joulunäytelmää kaikista joulunäytelmistä jouluisimpana. Väinön sekoili onnistui nimittäin vangitsemaan koko joulun ytimen. Muistuttaahan joulukertomus meitä Jumalasta, joka puuttui ihmiskunnan sekoiluun sanoen sinulle ja minulle. Te voitte saada minun kotiini. Te saatte sen, minkä minä ansaitsen, ja minä otan kantaakseni teille kuuluvan rangaistuksen. Raamatussa profeetta Jesaja ilmaisee tämän saman asian näin. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta, luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan, vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Oletko koskaan ihmetellyt, miksi Jeesus makasi seinässä?
Onko se ainoastaan merkityksetön yksityiskohta jouluevankeliumissa? Ymmärtääksemme tämän, meidän on pohdittava seuraavia sanoja, jotka löytyy ensimmäisestä korintolaiskirjeestä 10 jakeesta 11. Nämä tapahtumat ovat varoittavia esimerkkejä ja ne on kerrottu ojennukseksi meille, joiden osana on elää lopun aikoja. Koska Raamattu kirjoitettiin, että ymmärtäisimme paremmin Jumalan tarkoituksia, seimen merkityksen tajuaminen auttaa meitä käsittämään koko jouluevankeliumin merkityksen. Enkeli sanoi paimenille, tämä on merkkinä teille, vastaten paimenten kysymykseen, ennen kuin nämä edes ehtivät kysyä. Merkiksi käännetty sana tulee kreikan kielen sanasta, joka tarkoittaa yliluonnollista ihmettä tai merkkiä. Enkeli kertoi paimenille, että Jumalan poika syntyisi sinä yönä Betlehemissä, ja paimenet tunnistaisivat hänet tämän merkin, tämän hämmästyttävän ihmeen perusteella. Hänet löydettäisiin makaamasta seimestä. Miksi Jumala salli sellaista tapahtua? Jokainen hyvä vanhempi, köyhästä miljonääriin asti, tahtoo vain parasta lapselleen. Jos käyt piakkoin lapsen saavien vanhempien luona, huomaat yleensä 2 asiaa, joista he ovat hyvin ylpeitä. Vauvaa varten kunnostettu huone ja vauvan vaatteet. Seimi haisevassa likaisessa meluisessa tallissa Jumalan pojalle. Paikka oli luultavasti tupaten täynnä vielä eläimiä. Tämä vaikuttaa oudolta valinnalta sellaiselle, joka asuu valossa, jota ei voi lähestyä. Entä sitten vauvan vaatteet? Enkeli kertoi paimenille, että vauva olisi kierrottu kapaloihin. Tämä on käännetty kreikan kielen sanasta, joka tarkoittaa vauvan kietomista tai käärimestä kangassuikaleisiin. Olen varma, että kangassuikaleet, joita Maria käytti Jeesuslapsen kapaloimiseen, olivat parhaita, mitä hän pystyi hankkimaan. Ehkä paimenille annettu merkki ei ollut vain sitä varten, että he tunnistaisivat Jumalan pojan Betlehemin ihmispaljoudesta. Ehkä se oli myös osoitus siitä, minkälainen Jumala hän oli. Jumala, joka oli arvollinen saamaan vallan, kunnian ja ylistyksen, mutta joka kuitenkin salli poikansa maata seimessä. Voisiko se merkitä sitä, että olipa elämäni kulku kuinka likainen, haiseva, meluisa ja täpötäynnä tahansa, Jeesus haluaa olla siinä mukana. Voisiko se merkitä, että vaikka elämäni saattaa olla täysin sekaisin, minun ei tarvitse siivota sitä ennen kuin voin kutsua hänet elämääni? Voisiko se merkitä, että olinpa tehnyt mitä tahansa, uskoinpa olevani kuinka paha tahansa tai kuinka paljon syyllisyyttä kannankin mukanani, tämä merkki on minua varten. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Kyllä tämä merkki on todellakin annettu meille, niin sinulle kuin minullekin. Jeesus on koko maanpiirin luoja, mutta hän antaa armon köyhille. Hän asuu valossa, jota yksikään ihminen ei voi lähestyä, mutta puhdassydämiset saavat nähdä hänet. Hänen käsinsä on kauhea joutua, mutta hän armahtaa kaikkia luotujaan. Hänen valtaistuimensa ympärillä on 10 000 kertaa 10 000 ja 1000 kertaa 1000. Mutta hän jättää 99 löytääkseen yhden eksyneen.
Me olemme kuin heinäsirkkoja hänen edessään, mutta hän pitää meistä huolen. Jeesus laitettiin nukkumaan seimeen, jotta me tietäisimme, että meillä on ylipappi, joka ymmärtää meidän vajavuuksiamme. Vaikka meidän syntimme ovat kuin tahrainen riepu, vaikka me olemme kulkeneet harhaan kuin lampaat, hän seisoo ovella ja kolkuttaa. Seimi on hyvin merkityksellinen osa jouluevankeliumia, sillä se kertoo siitä, minkälainen Jumala Jeesus on. Hän tahtoo meidän tietävän nämä asiat itsestään. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Meillä alkaa Suomessa olemaan joulu jo paremmalla puolella, mutta vielä on maita, joissa tosiaan joulua vasta odotellaan. Niinpä esimerkiksi Espanjassa loppiaisena vasta lapset saavat joululahjat Itämaan tietäjiltä ja siellä tähän aikaan Itämaan tietäjille kirjoitellaan kovastikin joululahjatoiveita. Meillä joulu on aika rauhallinen. Espanjassa taas joulu on äänekäs, värikäs ja iloinen. Meillä toivotetaan hyvää joulua, siellä Feliz Navidad. Espanjassa myöskin joulua vietetään lähes aina suuressa porukassa, sukulaisten tai ystävien kesken. Jouluaattona ei lahjoja yleensä jaeta, eivätkä lapset kirjoita joulupukille, vaan Itämaan tietäjille. Espanjassa Itämaan tietäjät kameleineen ovat joulupukin ja porojen vastine. Joululahjat saadaan vasta loppiaisena tietäjien saavuttua kaupunkeihin suurissa kulkueissaan. Nykypäivän Espanjassa Itämaan tietäjien perinne elää sulassa sovussa joulupukin kanssa. Monissa espanjalaisissa perheissä saattaa vierailla sekä joulupukki että Itämaan tietäjät. Itämaan tietäjät eli Kaspar, Melchor ja Baltasar tunnetaan myös kolmena kuninkaana. Heitä kutsutaan myös kolmeksi viisaaksi mieheksi. Espanjan joulusta ei voi kertoa puhumatta peleneistä. Eli Peleen on seimi, mutta Peleen myöskin on Betlehemiä tarkoittava sanan lyhenne Peleen. Espanjassa joulu on kaiken ilonpidon ohella myöskin hyvin uskonnollinen juhla. Ja tuossa jo sanoinkin, että Peleen on lyhenne sanasta Betlehem. Ja kun Espanjassa puhutaan Pelenistä, ei puhuta pelkästään joulun tapahtumien keskeisistä henkilöistä, vaan siinä on koko Betlehemin asukkaineen paikalla. Espanjassa näitä peleneitä rakennetaan joulukuussa moniin julkisiin tiloihin, kouluihin, kirkkoihin ja omiin koteihin. Ja niin kuin mullakin omassa kotona on Peleen rakennettu. Niitä rakennetaan myös suklaasta ja hiekasta. Suurin suklaasta tehty Peleen Rutenkylässä on rakennettu 54 kokoiselle alueelle ja siihen on mennyt 1400 kiloa suklaata. Monissa ostoskeskuksissa ja puistoissa näkyy valtavia toinen toistaan vaikuttavimpia valaistuja jouluseimiä. Jouluaattoa perheet viettävät kotona. Näytellään ehkä Jeesuksen syntymään liittyviä näytelmiä ja lauletaan piirissä joulukuusen ympärillä. Jouluaattona myös syödään juhlava jouluateria, jota ei koskaan nautita ennen puolta yötä. Espanjassa alueelliset erot vaikuttavat ateriointiin.
Jouluaattona aterialla nautitaan pääruokana maakunnasta riippuen kalkkunaa, pavo trufado de Navidad, niin kuin sanotaan siellä, on täytetty kalkkuna, jonka sisälle on ahdettu tryffeleitä, lammasta tai porsaanpaistia, juustoja ja serranokinkkua. Suurena ylellisyytenä joulupöydässä tai joulupöytään kerätään laaja valikoima meren eläviä, äyriäisiä ja kaloja. Ja jälkiruokana maistuu makeet herkut, kuten turon, marsipaani ja pähkinät sekä perinteiset polvoron tai mantecado leivonnaiset. Nämä leivonnaiset on lähes pakollisia espanjalaisessa joulupöydässä, mutta suomalaiseen makuun ne on monesti aivan liian makeita. Suklaakonvehtia syödään jonkin verran, mutta ei missään nimessä niin paljon kuin meillä täällä syödään. Ensimmäisen adventin aikaan 4 viikkoa ennen joulua Betlehem elää elämäänsä. Ihmiset puuhastelivat askareistaan, tietäjät kaukaisilla mailla on nähneet tähden ja seuraa sitä etsien tähden ennustamaa tulevaa kuningasta, Messiasta. Paimenet vartioi vuorilla ja kedoilla lampaitaan. Joosef ja Maria ovat matkalla Betlehemiin, mistä heille ei löydy majatalosta tilaa, vaan he joutuvat asettumaan talliin. Siellä Maria odottaa synnyttämisensä aikaa lapselle, jolle enkeli on kehottanut antamaan nimen Jeesus. Tietäjät seurasivat tähteä Jerusalemiin ja kysyivät siellä tietä juutalaisten uuden kuninkaan luo. Herodes pelästyi, mutta lähetti tietäjät Betlehemiin ja pyysi heitä palaamaan luokseen, kun uusi kuningas oli löytynyt. Tietäjät lähtivät seuraamaan tähteä kohti Betlehemiä. On jo loppiaisen aika, kun tähti pysähtyy ja paikan yläpuolelle siihen, missä lapsi on. Tietäjät iloitsevat suuresti, kumartavat lasta ja antavat hänelle lahjansa, kultaa kuninkaalle, suitsuketta Jumalalle ja mirhamia ihmisen pojalle. Tämän tapahtuman johdosta ovat perinteitä noudattavat vanhemmat antaneet Espanjassa joulun lahjat loppiaisena. Itämaan tietäjät mainitaan Matteuksen evankeliumissa vain muutamia kertoja, eikä heidän lukumääränsä kerrota. Kerrotaan vain, että he tulivat idästä ja toivat 3 lahjaa. Ilmeisesti juuri lahjat ovat synnyttäneet mielikuvan siitä, että heitä on täytynyt olla 3. Myöskään Raamatussa ei kerrota heidän nimiään. Tosin tietäjät on sittemmin tultu tuntemaan 3 kuninkaana, jotka olivat Nuubian ja Arabian kuningas Meltsor, Tarsiksen kuningas Kaspar ja Saaban, joidenkin lähteiden mukaan Etiopian kuningas Baltasar. Nimet on peräisin Kreikasta tai kreikkalaisesta kertomuksesta, joka on syntynyt vasta vuoden 500 jälkeen Kristuksen tienoilla. Suomessa Tiernapoika-lauluryhmä on erityinen 3 kuninkaan muistoa vaaliva perinne. Tietäjät saapuvat Espanjan kaupunkeihin ja kylien kadulle suurissa kulkueissa loppiaisen aattona. Lapset odottaa innokkaasti varsinkin Baltasaria, jonka uskotaan tuovan lahjat. Tietäjät apureineen heittelee kadulle tuhansia kiloja karkkeja makeisia. Lapset ovat ennen joulua kirjoittaneet toivomuskirjeensä joulupukin sijasta näille Itämaan tietäjille. Loppiaisaaton iltana kaikki, jotka uskoo saavansa lahjoja, asettaa heinillä täytetyt kenkänsä oven ulkopuolelle tai sisällä vaikkapa joulukuusen tai seimen ympärille. Kenkien viereen asetetaan hieman herkkuja sekä kuninkaille että heitä
kuljettaville kameleille ja aaseille, jotka joutuvat tuolloin tekemään tähtiyössä pitkää taivaltaan. Loppiaisaattoiltana kaduillakin juhlitaan ja pidetään monia paraateja. Itämaan tietäjät kunnioittavat Jeesuslasta käynnillään 13. päivänä jouluaaton jälkeen. Tämän muistoksi vietetään loppiaista, jota kutsutaan myös 3 kuninkaan päiväksi. Eli meillähän on loppiainen ensi perjantaina. Loppiaiseen saakka me Suomessa toivotamme hyvää jatkoa joululle. Loppiaiseen saakka espanjalaiskodissa leikitään Belenissä, eli siellä seimessä, sen hahmojen kanssa. Sen jälkeen pakataan odottamaan perheen uutta joulua. Ja niin teen minäkin omassa kotonani. Oikein hyvää joulun jatketta ja hiljennytään rukoukseen. Sinun nimessäsi, Herra, me aloitamme uuden vuoden. Kiitos menneestä, kaikesta siitäkin, mikä oli raskasta ja vaikeaa. Tee meidät vapaiksi niin, ettemme kantaisi vanhan vuoden taakkoja mukanamme uuteen vuoteen. Rohkaise meitä luottamaan siihen, että sinä olet turvamme sekä aurinkoisina että pilvisinä päivinä. Taluta meitä sanasi valossa ja näytä meille se tie, jota tahdot meitä kuljettaa. Anna sen johtaa lopulta perille taivaan kotiin. Amen.